Mä oon jo pitempään halunnut tehdä projektina Ysärin maasturista Kippurasarvisen gravelin. Etin pitkään semmoista edullista aiheota, mistä ei tarvitsisi maksaa ihan maltaita. Ja nyt vihdoin vastaan tuli tää. DBS, eli norjalaisella vaatimattomuudella Den beste cykel. Paras pyörä. You can't, you won't, and you don't stop with a tricky drag. Hommia. Rataspakka näyttää tuolta. Ei ole rasvattu tätä satulatolppaa. Ajatellut tästä tällä vasta semmosen pienen rättipesun ja tää heti paljon paremmalta tää ruoni. Tuolla on pahimmat paikat tuolla. Täytyy varmaan maalata uudestaan tuo takahaarukka. Täällä on nyt vuorokausi muhisteltu ja katsotaan. Metallia näkyvissä. Okei, suunnitelma. Uusi keskiö. Käydätaanko tyhmät jarrukahvat? Vanhat kantileverijarrut saa varmaan elvytettyä, mutta tarvii uudet palat. Takavaihtaja alkuperäinen, jos se vaan saa vaan elvytettyä. Se näytti jo paremmalta. Minimikustannukset. Maksimi-ilo. Uudet ulkokuvit. Voisi olla jotkut gravelimit. Jostain luin, että vettä ja ruokasoodaa. Niin lähtee ruosteet. Laitoin vaan ihan liian ison lirauksen vettä, kun olisi riittänyt ihan pieni tippa. Nyt tätä tahnaakin tuli ihan sikana. Miten tää pysyy tässä, kun tässä on liikaa vettä? Niin kyllä se pysyy. No ei pysy. Mielenkiinnolla odotan, tekeekö tää oikeasti mitään. Pieni ADHD iski siinä kohtaa, että en mä tiedä, pitikö tällä hangata vai pitikö tällä antaa olla ja vaikuttaa. En jaksanut lukea loppuun asti. Mitä möljää. No, annetaan se nyt olla siinä, katsotaan. Ghostbusters. Aika karussa kunnossa. Nyt mä vähän kahden vaiheella. Pitäisikö toi vaan hioa koko haarukka? Olisiko pinkki, vihreä, make? Tuolla on pinkkejä yksityiskohtia. Oishan se. Tarttuuko maari? Mitään menetettävää ei. Mitenköhän liila naama mulla on tän jälkeen? Ehkä tän olisi voinut kuitenkin tehdä ulkona. Onko vanhasta stemmistä jäänyt puolet tonne? Ja tuo harukkapaikallaan stemmi paikallaan. Stemmi ei ole kyllä vielä kireellä. Vanha stemmi oli sen verran ruostunut, että sai vaan saralta naputelta irti. Mä olin ajatellut ottaa tästä 2 ratasta pois ja jättää vaan keskimmäisen käyttöön, mutta minä on niitattu. Pitäisikö sitä sitten kuitenkin yrittää etsiä jostain uudet kammet. Minä on ratassa. 1 kertaa jotain systeemi olisi kiva. Oli tarkoitus laittaa uusi 7-vaihteinen vaihtaja paikalleen, mutta ei tää sovi. Tätä nyt jo väännellyt autosta paljon ja emme vieläkin. Väännellään lisää. Takavaihtaja takas kasaan. Missähän mulla on nää ruuvit?
Löytyy. Jes. Vähän systemaattisempi ihminen olisi merkannut, että mikä vaijerikuori on mihinkäkin. No. Sitä hetki aikaa, kun näette Ysärimaatterin Vannejärven kanssa pelata. Oli Piikki Nisiki Timbukki 21 vaiheessa. Paikallisessa urheilukaupassa oli myynnissä Rossinin maantiepyöriä, mutta en mä ikinä sellaista saanut. Aina laman jälkeen lapsia kaikista säästettiin. Sehän alkaa näyttää tosi polkupyörältä. Osin vähän laittaa vielä kammet, jarrut, vaihteiden säätö. Sitten homma, mitä varten mä katson aina joka kerta yhden ja saman Park-tulyn videon. Näkö nautti? Alku lähti tosi nätisti, tosi siisti. Sitten aina se menee jollain tavalla vähän ketun lähi. Tuohon on tuli tyhjä kolus. Taiskohan tosta paikkanauhasta. En tiedä pysyykö. Ei jaksaisi ottaa auki. Ehkä se on pakko. No, en tiedä miten pitkään toi pysyy tossa, mutta ehkä se nyt tälle pyörälle kelpaa. Rähäkään pinkki. Enää ketjut ja sitten taisi valmis. Eikä testiajat. Uudet ketjut ja vanhat rattaat ei oikein mätsää, rupeaa vähän pomppiin. Täytyypä tilata siis eturatas ja takapakka ja tulee taas jännä nähdä uudet kammet. Eturatas. Sopiiko? Eikö sovi? Tulee vanhilla, niin aina jännittää, että onko standardia vai epästandardia osa alun perin. Katsotaan. Nyt tulee one by. Ketjulinja on vähän jännä, mutta ehkä se siitä asettuu vielä. Oh yeah. Jännitys tihenee seuraavaksi takapakkaan. Jaha, no taas mennään. Eihän tää nyt ole käykää. Tää on tämmönen kasetti. Onks tää nyt sitten kasetti? Sitten tuli ostettua tämmönen takka. Tää on nyt 3. takapakka, minkä mä ostan tähän fillariin. Pitäisi ehkä olla vähän huolellisempi, kun näitä shoppailee. Nyt on oikein. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 2, 4, 2, 2, 4, 6, 7. Kierrepakka. Vapari täällä samassa. Samalla tuli ostettua Piltemästä tällaiset polkimet. Painaa kuin synti, mutta ei ehkä tuolla fillareilla mitään haittaa. Painaa muutenkin. Hyvän näköiset ne on. Uudet kammet, uudet ketjut, uusi takapakka. Uudet renkaat, uusi tanko, uusi stemmi, uudet tankonauhat, uusi satula, uudet polkimet, jos noin nyt lasketaan. Ehkä me lasketaan. Mun piti tehdä ihan vaan pientä kosmeettista fiksausta. Ja sitten pari spraymaalipurkkia ja enpä tiedä, paljon meni rahaa. Pitää varmaan laskea oikeat kustannukset.
Ei tää nyt ihan halpa ollut. Mutta pyörä ei maksanut. Vaimo kysyi, että mitä sä teet tuolla pyörällä, kun se on valmis. Jouduin vastaamaan rehellisesti, että ei mitään. Tää on yksi niistä projekteja, mistä matka on tärkeämpi kuin päämäärä. Kiitos kun katsoit tätä videoa ja you can't, you won't, and you don't stop with a tricky track bike.